Tervehdys. Tervehdys. Olet nyt kirjoittanut 2 kirjaa ja sun ensimmäinen kirja, Aamun sarastaessa, niin milloin se on julkaistu ja minkälainen kirja se on? Tämä on julkaistu syksyllä 2020. Joo. Ja tämä on semmoinen, ehkä voisin kuvata näitä tekstejä, mitä tässä on, niin lähinnä runoiksi. Mm-hmm. Mutta ei niissä kaikissa mitään semmoista riimitystä ole. Ehkä osa on enemmän jotain tuokiokuvia tai ajatelmia. Joo. Ja sitten niihin liittyy siihen tekstiosuuteen aina kuvapari. Okei. Se syventää sitä ilmaisua siinä. Joo. Ne teksti ja kuva jotenkin niin kuin kuvaa samaa asiaa tai jotenkin... Niin, joo, minusta ne täydentää toisiaan vähän eri tavoilla, eri kuvatekstiparit, että joku tuo siihen vähän huumoria ja joku muutoin sitten täydentää sitä. Kyllä. Mutta ne kuvat ei ole siitä tilanteesta vasta. Ei, ne on kaikki semmoisia luontokuvia, mitä on ottanut kännykällä. Okei. Et vertauskuvallisia lähinnä. Niin kai. Joo. Kyllä. No, mistä tämä kertoo? Tämä kertoo siitä ajasta, kun toimin äitini omaishoitajana. Joo. Se oli semmoinen noin 8 kuukauden pätkä. Joo. Äitini loppuvaiheesta, kun hän sairasti keuhkosyöpää, joka oli etäpesäkkeinen. Joo. Kyllä. Ja tämä sitten kertoo siitä matkasta. Kyllä, tämä kertoo matkan, että vaikka nämä on niin kuin runoja, niin nämä voi niin kuin toimia itsenäisenäkin, niin silti tämä kertoo tarinan. Että tämä alkaa siitä tiedosta, että keuhkosyöpä on todettu ja sitten päättyy siihen äidin kuolemaan. Et itse asiassa, kun sanoin, että toimin omaishoitajana noin 8 kuukautta, niin tämän kirjan matka on kuitenkin pitempi, että se on noin 2,5 vuotta. Kyllä. Onko tämä sellainen faktatason, että nyt tapahtui näin ja nyt näin, vai onko tässä jotain syvempää? Mennäänkö tässä syvemmälle? Tämä ei ole mikään semmoinen fakta tai päiväkirja tai mitään. Että tämä on niitä matkan varrella nousseita ajatelmia ja semmoisia tuokiokuvia. Ja kyllä minun mielestä ne menee syvemmälle. Tunteisiin, tunnetasolle myös. Niin, kyllä. Joo, kyllä. No miksi kirjoitit? Hyvä kysymys. Silloin pidin päiväkirjaa ja sitten jotenkin vaan niin kuin piti työstää sitä asiaa kirjoittamalla myös toisella tavalla. Ja tarkoitus oli, että tämä on ihan semmoinen oman perhepiirin niin kuin, tavallaan semmoinen muistokirja. Joo. Mutta sitten päädin siihen, että tästä voisi olla semmoista vertaistuellista ja lohtua jollekin toisellekin, niin päädyin sitten siihen, että arvioitutan tätä vähän ja mahdollisesti julkaisen. No, tämä nyt on ollut jo muutaman vuoden niin kuin lukijoiden luettavana. Kyllä. Niin oletko saanut palautetta lukijoilta? Kyllä olen. Paljon olen saanut, että tämä on toiminut niin kuin silloin ajattelinkin, että siitä on ollut semmoista vertaistukea ja lohtua suruun ja luopumiseen. Joo, kyllä. Lukisitko kenties jonkun tekstinäytteen sieltä? Joo, voin tosiaan lukeakin ja mä voisin ensin lukea täältä semmoisen runon, mikä liittyy siihen tilanteeseen, kun äiti antoi luvan tämän kirjan kirjoittamiseen. Joo, kiva. Äiti niistää. Äkkiä hän tumppaa kuin tupakan nenäliinansa kiisselikuppiin. Katsomme toisiamme. Hihitämme.
Kun minua ei enää ole, kirjoita sinä kaikki nämä minun töppäilyni, että näin voi ihmiselle käydä. Sitten mä voisin lukea myös toisen semmoisen, mikä avaa sitä omaishoitajan arjen raskautta, mistä on myös tykätty tästä runosta. On rakastettava paljon, jotta jaksaa kaiken hoivaamisen. Joka aamu, joka päivä, joka ilta ja joka yö. On seistävä vahvasti jaloillaan, jotta sallii kuolemisen, pikkuisen joka päivä. On rakastettava paljon ja seistävä vahvasti jaloillaan. Joka päivä on autettava elämään ja annettava kuolla. Vetää hiljaisiksi. Niin, sellaista se luopuminen on. Kiitos tästä, kun avasit tämän kirjan. Kiitos.